Tänään on maanantai 24. päivä helmikuuta ja haastateltavana on tällä kertaa Nalle Lindström. Tervetuloa, Nalle. Kiitos, kiitos. Oli hauska saada kutsun tänne. No niin. Kerropa ensiksi itsestäsi, että missä ja milloin olet syntynyt ja millainen on sun koti? Olen syntynyt 6.7. vuonna 30. Semmoinen paikkakunta kuin Mustio. Se on siellä lähellä Lohja. Joo. Mustion ruukiju. Joo. Olin sinne yhden vuoden vanha, kun isä sai työtä Ruotsalaisteatterissa. Ja tämä muutetti sitä. Minä olin vissi kainalossa tai selkärepussa, kun tänne tuli. Että sen jälkeen mä olen ollut stadikunni. Tämä oli yksi vuotias siitä. Ja joo. Ja sieltä se lähti. Joo, sun isäsi oli Ruotsalaisteatterissa. Olikohan jotenkin kanssa mahdollisia musiikkikytkentöjä hänelle? Ja no, isä oli silloin, ennen kuin hän Ruotsalaisteatteri tuli, niin se soitti kitaraa, hänen toinen veli soitti viulu ja yksi veli soitti hanuri. Joo. Ja niillä oli semmoinen, niin kuin kylä, aina mentiin ulos ja sanoi, että tänä iltana soitetaan meidän latossa ja hattu kiersi. Ja niiden koko pano oli silloin aika hauskan niminen, kun Krapula. Krapula, joo. Että kyllä siellä meidän kotissa on laulettu ja tai äiti laulukuorossa ja semmoista, että kyllä siellä on ollut koko aika niin kuin saanut kuulla musiikkia. Joo, ja laulut ja joo, ihan pienestä ja minä olen ensimmäinen lapsi ja sitten mulla on kaksi veli vielä, yksi on kuollut, mutta niillä ei ole mitään musiikin kanssa tehty. Ai ei ole, ei mitään. Joten ne on mennyt diplomi-insinöörit ja insinöörit ja minä olen tämän huihain linjalla ollut koko elämässä. Mutta ihan hyvin mennyt kuitenkin. No jos nyt sanotaan, kun se näet, että mä olen kohta täytä 67, että jos se 67 vuotta menee sama tahti antaa mennä vai? Joo. No minkä ikäisenä sä itse aloitit sitten soittamisen ja laulamisen? No me aloittiin vuonna 1946, silloin me sai potku koulusta. Me jäi niin kuin 2 vuotta kouluun ja minä olin silloin jo vähän koulubändissä ja sitten olin teatterin isän kanssa vähän semmoista niin kuin pientä apulaisia sieltä aina, kun tarvitte kulissia ja kaikki, niin että pääsin sitten vähän niin kuin taiteilijan elämän maku. Joo. Joo, aika nuorena. Aika nuorena. Kyllä. Joo, aika nuorena siitä. Ja silloin kun pääsin koulusta pois, niin ne sanoi, että täytyy lähteä hakemaan toinen koulu. Katsos, kun 3 vuotta on jäänyt sama, niin täytyy muuttaa kouluja. Joo, joo. Ja mä täytyy kyllä kertoa sulle, että vielä mä hakeen koulu, mutta ei ole miellyttänyt vielä. Ei ole mikään. Ei. Että kyllä se näin nätisti on mennyt. Puhelinyhdistyksen mä alkoin sitten heti 46 ja sen firmasta mä olin 83 vuotta saakka, että mutta me tein molemmat hommat yhtä aikaa. Niin, että sä kävit päivätöissä, illalla soitti. Joo. Ja näin se on jatkunut, että nyt on 83, mä oon saanut sairaseläkkeen päivähommassa, että mä olin 37 vuotta siinä. Joo. Mutta jatkuvasti mä oon ollut musiikin kanssa. Joo, ettei mikään. Ei mitään poikki, ei joo. Mitään. Joo, kun useillahan on ollut semmosia jonkun, että siitä on saat ollut ihan jatkuvasti. Minä oon niitä vanhat starat vielä, kun 46 saakka, että viime vuonna me vietettiin 50-vuotias, niin kuin sanotaan, niin kuin Taiteilija, juu. Ja me vietettiin se täällä Helsingin ravintola Rafaello ja se oli hyvä, että se oli juonut saattona. Kaikki suuren osa kaverit oli vaimonsa kanssa mökillä ja ettei ei tullut kallis. Niin. Kun sama oli niin kuin hommassa. Joo. No mitäs instrumenttia sä aloit ensiksi soittaa? Minä pitis alkaa trumpettia. Mä kävin pelastusarmeijaan vähän niin kuin ajattelin, trumpetti oli. Mutta rytmi oli koko aika niin kuin sykki enempi, kun heti ei päässyt niin kuin Ossi Runnen luokka heti, niin koko aika sillä alitajussa, kun meidän kaikki kattilat kotona ja kaikki sitä pöytän kulmassa oli, kun oli äitin
pullavispelit ja kaikki siitä. Että istutti aina, kun Voice of America tuli sunnuntaina, niin aina istutti siellä, hakkasin, että se meni rytmin puolelle. Joo. Se meni heti juu. Joo. Että se oli ihan selvä, että kun ei tullut heti virtuosi siitä, niin se rytmi oli niin kova siellä takana, että se vei heti. Joo. Että vuonna 1946 juhannusaattona olin ensimmäinen keikka ja se oli Merimeloja, kun on siellä Töölön rannassa se soutustadion vielä. Se oli ensimmäinen keikka ja silloin oli trio. Ja, niin, ketä sitten oli soittamassa siinä sitten? Mitä? Muistatko vielä, ketä oli soittamassa? Joo, mä muistan. Yrjö Nivalainen soitti hanuri. Ja. Se oli semmoinen nuori poika ja Antti Peltonen. Se on niitä Peltosen, niitä on muuta soittaja. Ja. Esa Peltonen ja kaikki näitä, ja. Se on niitä sukuja. Hän oli nuorimpi kuin minä, niin se soitti vähän klarinettia. Minä olin rummussa. Ja, ja sieltä se lähti sitten tämä kokoonpano. Oli pitkä aika ennen kuin tajuttiin, että olisi kiva basso lisää. Ja. Sitten bassolla lisätti sitten ennen 50 vuotta, siis vuonna 50. Ja. Niin silloin tuli semmoinen basisti kuin Belfol, kun kaikki soittajat kyllä tuntee. Se oli semmoinen soittajaksi, siellä oli kaikenlaista instrumenttia aina mukana ja ei paljon mitään osannut soita eikä mekään, mutta hyvin meni kuitenkin. Ja siltä se lähti ja pitkä aika oli sitten ennen kuin taas keksittiin, että tuli yksi instrumentti sitten lisää ja sillä viisen. Että kyllä siellä kaikki pitkällä matkan poika on ollut. No missä vaiheessa sitten liitit tämän laulupuolen siihen mukaan? Laulupuoli liittyy melkein heti. Ai se oli melkein heti? Se oli heti, että siellä Radio Frenko rakensi, milloin semmoinen vahvistilaitteet ja sitten kun aletti se, että mä istuin rumpujen takana ja oli mikrofoni siellä jalkojen välissä. Ja sieltä lähdettiin ja kovasti se oli silloin aletettava aina kun tuli niitä iskelmiä, tuli silloin oli se aika, kun tuli iskelmiä, niin, ja silloin oli päänuori vielä, että niitä iskelmiä saatiin aika nopeasti päähän, nimittäin kun se istut siellä rumpujen takana ja piti ajatella sen rytmi ja pitää siitä, ja sitten sun piti ajatella samalla, että laulaa, ja se oli mahdotonta vielä katsoa paperin sanoja. Niin, että ne piti osata ulkoa. Ne piti osata ulkoa. Ja se oli niin kuin välttämättä, että me treenattiin silloin hanurikasta aina ne sanat ja niin kuin näin, että sitten kun mentiin, niin olihan sitä monta kertaa, mutta silloin kun esimerkiksi me laulottiin paljon ruotsiksi, mutta oli jotakin suomalaiskappaleita kun oli, niin se oli hirmuinen vaikea saada ja sitten piti mennä monta kertaa sen Runebergin linjalla sillä viisin, että ei ole koskaan saa jäädä pysätytty, jos et muista mitä sanaa. Joo. Se on näyttelijän ja kaikkien A ja O, että jos töppää, niin täytyy yrittää saada jotenkin kierrettyä ja sitten kiinni sitä uudestaan. Joo. Ja sitä varten mä oon ollut aina vähän semmoinen satusetä myöskin. Monta kertaa silloin aikoinaan niin tuli joku ja sanoi, en minä oikein tiedä tämmöistä sanoja. Tuli ylös niitä naisia, kun niillä oli kaikki toivelaulukirjat ja kaikki. Ja sen mukana ne oli, minä sanoin, juu, tää on toinen versio. Tää on toinen. Mä pelastin itse. Joo, sä improvisoit sitä sitten. Että... joo, mä sanoin, että juu, tää on toinen versio. Ja jos ne olis kysynyt, että kenen versio? Mä olis sanonut Nalle Lindströmin versio. Aivan oikein. Että viimeisellä, kun mä olin Storyvillellä keikka, niin välillä sitä, kun juttelin Ylösen kanssa, niin monta kertaa tulee ihan niin kuin semmoista Runebergin tapasta. Joo. Että välillä tämä vanha pää niin kuin, luistaa, että se riippuu ihan mitä fiilinki se on. Joo, kyllä. Mutta sinun se oli pakko. Niin. Mutta nyt se tulee niin kuin ihan vaan... Nyt se tulee juu ihan näin, että... Se on niin kuin ihan kiva jokea. Niin se on juu. Ja minä olen ollut, nytkin mä olen tilannut bassorumpu, mulla on vireä virveli sitä kotona, kun nyt on niin, että triot ja kvartettit,
saa niitä leipärahaa. Mutta nyt kun me ollaan 7 miestä, niin se täytyy mennä se harrastuksen piikki, vaikka se on ikävä kyllä. Mm. Mutta näin se on, ja verot kun vie puolet vielä ihan reilusti, niin mä ajattelin nyt, kun on kesällä tuommoisia juttuja, niin jos mä taas menis bassorumpuja siitä rumpaliin. Mutta mä olin lauantaina, oli Karjala siellä yhden semmoinen yksityistilaisuus, ja yksi kaveri helsinkiläinen, niin siellä on kesämökki siellä lähellä, ja mä kysyin, että menet sen kesämökillä? Joo, mä menen sinne, mä otan rummut auton, mä sanoin, ja hän tuli sitten rummulla, niin sitten sä sanoi mulle, kun mä sanoin, että mä oon ajatellut taas, että täytyisi vähän niin kuin triolata siitä, niin se sanoi, ei sun semmoista kannata, että kyllä minä tulen hoitaa sun rumpuhommat, ja kyllä me rahalla tulee sovittu, se sanoi. Ja hänelläkin on hauska, että saa työtä. Niin. Mä sanoin, että mä meinasin Huttusella just soittaa täällä, no jätä nyt se bassolupua, en mä ota sen. Kun ne kaverit sanoivat, että ei se on, se minä hoitan rummut, seiso sinä edessä vaan ja höpöttää niin ja laulaa sille, että se on sun homma, että niin, me hoidetaan musiikin puolet. Ja yleensä tykkää siitä. No siitä juu, ne tykkää. Ja niin kuin eilen kun minä kertoin sille Ylöselle, että siellä oli Uutto Haapaho oli tehnyt sovituksia meille, ja Jöra Larseni oli tehnyt sovimuksia, ja mä sanoin, että tässä on niiden kynästä tehty. Ja kyllä mulla on kynä, mä sanoin ja näytin, mutta tämä on vekselien varten, vaan et saa nämä ukot maksettu. Että meillä on semmoista vähän niin kuin skoin. Se on hyvä, ei sitä muuten tule mitään. Mm. Mites muuten silloin aikanaan, kun sä aloitit, ja mites vieläkin, että paljonko sä yleensä harjoittelet sitten? Silloin me harjoiteltiin vähän enemmän, mutta kato, se oli siitä, että kun kaikki oli amatööriä, ja sitten mä kysyin Matti Viljasella, että tee jotakin sovituksia siitä. Ja se tekee muuta early auto. Ta di da di da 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 ti di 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 di. Kun se oli sen kappale. No eihän tämmöistä meikäläisten pojat ja semmoista, vaikka ne osasis nuotia, mutta eihän se semmoista, että se meni sen amatöörin linjalla, mutta hyvin meni. Joo. Hyvin meni. Täytyy sanoa, että pojat tuli ja me treenattiin, ja mulla oli Pääskylän rinnalla 6, mulla oli semmoinen kellari, ja siellä oli monta bändi, sitten mä aina vuokrasi toisille, mutta se oli se vaara aina, että me pelkäsi siitä, että ne se olisi polttanut koko taloja, kun soittaa, että stumppa ja siitä, niin me oltiin vaan meidän bändi sitten. Joo. Mutta se siellä me oltiin kyllä kerran viikossa, ja yritettiin saada jotakin taas uutta iskeä. Niin. Del Blue, Di Pinto, Di Blue ja kaikki, kun tuli italialaiset, se oli pakko seurata. Joo. Mutta nyt kun se lukee Nallet Lissomin Swing Band, niin ei kuka tule sanomaan, että soita makareena tai makarooni. Ei. Kun kaikki tietää, että mitä. Kaikki tietää, että nyt mä oon päässyt sillä niin pitkällä, että mä oon päässyt, niin kuin sanotaan näin, niin pitkällä kuin mä olin toivonut. Joo. Että sen linjan, mä oon monta kertaa silloin ajatellut, että saa nähdä, että tuleeko se joskus semmoista, että saaks minun silmä nähdä semmoista aikaa, että saa soittaa vaan sitä swingiä. Joo. Nyt veivata swingiä koko aika, niin kuin perjantaina, kun lauantaina, kun oli se keikalla, niin siellä tuli sitten pari, sanoi, että se et soita ollenkaan samanlaista musiikkia kuin ennen. Silloin, kun ne musti, mä sanoin, ei, että tänä iltana on pyydetty vaan swingiä. Mm-hmm. Juu, mutta mä ajattelin vaan, että sä oot muuttunut niin. Mä sanoin, niin on vuodetkin minulle muuttunut. Että sen jälkeen, kun niitä Tammisaari ja kaikki paikkoja, niin on ehtinyt kulua 50 vuotta ja enempi. Mm-hmm. Just 51. Että kyllä ne oli tyytyväinen. Tää on kiva tanssille, sanoin. Mm-hmm. Ja eilen kun Storyvillassa niille sanoi, että kyllä tämä on kiva tanssi tämmöistä, että kun on vielä tämmöistä musiikkia, ja siellä oli semmoisia, kun oli tullut Porvosta, sanoi, että ne tiesi, että mä olin siellä, blä, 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 blä. Ja se on
lämmitin syle, ei tarvitse ottaa nitro sitten, kun se lämmittää muuten. Joo. Miten yleensä palataan vielä tähän alkuaikoihin? Mimmä oli yhdessä ensimmäisen keikan palaute, että mitä yleisö tykkäsi? No mitä minä muistan, se ensimmäinen keikka, just kun mä sanon siitä, niin ne tykkäsi kovaa. Me oli sitten useampi paikka kertoja sieltä. Ja sitten se lähti, se on niin kuin elävä mainos. Mulla ei ole koskaan ollut mitään manageri, ei ole koskaan ollut mitään Turun viide eikä tämmöistä viidettä. Se kun on tullut, niin on tullut. Ja ei tarvitse sen jakaa sen pieni summa kenen muu kanssa. Niin joo, että se saa sitten. Joo, että me ollaan ollut tyytyväisiä tällä tavalla. Ja eläkeläinen, kun nyt kun on 65, niin toiset pelaa sakkia, toiset keila ja toiset biljardia. Minä ajattelin, että no ei suinkaan, mä nyt 65-vuotias enää voi alkaa tennistä pelaa. Että miksei mä jatka samalla harrastuksessa, kun mun sydän on lähellä. Tää on, minä saan päivällä sitten juttele kaikkien kanssa ja sitten mä menen treffaan. Ja niin kun mä nyt menen Finjettille, kun se täyttää 20 vuotta, meillä on jotakin pientä siellä. Niin se on kiva sitten, niin kun mä tulin tänne. Niin. Siinä tarjot kahvi, mä saan juttele kaikkien kanssa täällä, Jukan kanssa ja Nanne ja kaikki tästä. Niin, tässä on taas yksi pilari minun elämässä. Joo, että päivät menee kyllä kuitenkin. Päivät menee. Väljänkin nopeasti. Joo. Niin mä kuulun melkein kaikki. Menee. Joo. No niin, mitäs sä oot muuten sitten, kun oot sä yleensä säveltänyt ja sovittanut, ja sulla oot ollut jo tämmöistä radio- tai TV-työtä? Ei semmoista. Katos, TV-t on oma klaanit ja ja sitten minä voi kyllä sanoa, vaikka sitä nyt ei tarvitse sen kummempi sitä sanoa, mutta on ollut sillä viisi silloin, kun oli niin, kun mä kiersin tämä ruotsalaisseutu ja sillä tavalla, niin minä olen saanut semmoinen kuva itse, tai ne on saanut minusta siitä, että mä olen niin kuin tämä, sanotaan, ruotsalaisporukan soittaja, sitä niin kuin monet on sanonut silloin aikoina hurriksi ja semmoista hurrisoittaja. Ja niin kuin nyt minulla on soitettu monta kertaa puhelimessa ja sanoin, että mitä varten sinä käytät niitä hurrisoittajat, että onhan suomalaisia vapaita soittajia, kun mulla on nyt kaksi ruotsalaispuolta ja Heija Oskarsson ja Jöran Larsson rivissä, niin nyt tuli vielä Unto Haapaho lisä, kun hän tuli Suomeen takaisin. Niin meillä on niin kuin kolme puolta, niin minä olen sanonut, että kyllä se näin on, kyllä se totta on, että ne on ruotsalaisia, mutta me sanoin, että silloin Ruotsissa soitettiin jatsia, kun me istuttiin puissa vielä. Ja silloin tuli kaikki ulkolaiset bändit, Count Basie ja Ellington ja kaikki kävi Tukholmassa. Ei ne Helsingissä tule, kun ne luulee, että täällä kävellä jääkarhuja. Ja me mentiin lentokoneella siinä kuuntelemaan. Ja mä sanoin, silloin me istuttiin puissa. Ja sitten tuli sota ja meillä oli rangaistettu siitäkin. Ja sen sodan jälkeen, niin ne kun puista tuli alas, niin tuli monet pää edelleen, että se oli loppu siitä, että niin kuin sinä nyt tiedät, kun me tämä Jukan juttu, kun oli siellä kotoklubia, just tämä jatsin alku tämä Suomessa, että mä kävin katsoa, että tämä on ihan näin kuin se oli. Joo. Se oli ihan näin, että sitten se on ollut Helsingissä esimerkiksi niin, että jos sä oot soittanut niin kun niitä jamipaikoja, Albertin katuja ja siitä, niin jos sä menit Sörkkän pitkä sillan yli, niin siellä se loppu se jatsi ja näin se on vieläkin. Se on aika harvoin, kun sinne päin lähtee, kun voi soittaa jatsia, että se on se Suomen jatsi, on tämä humppa. Niin kuin Ruotsissa on nyt sama tyyppistä musiikki tämä. Toppia, se on kaikki samanlaista, melkein humppatyylistä. Niin onkin joo. Että nyt ne on yrittänyt monessa paikassa, Tampereella ja kaikki näin, kun mä oon ollut, ja Hyvinkäällä ja kaikki näin, mutta
Kyllä se on aika vaikea sen jatsi ja swingit saada jalkaväri sinne, että kyllä ne elää vielä sitä mummun aikana sillä, että, että se on hirjat ja kaikki kun menee vielä sillä, että, mutta täällä on nyt Helsingissä on aika paljon kivoja juttuja tässä, että harrastuksen soittaja kun on, niin, niin sillä riittää homma kuitenkin. Et ei tarvitse mennä joen yli vähän niin kuin hake sitä hommaa, kun ei ole pakko. Joo. Ei, mulla ei ole koskaan ollut pakko, katso, kun mä olin koko aika puhelinyhdistyksen, että mä en koskaan tarvinnut mennä istua joku riisikuppin takia joku kellari. Että se on, tämä harrastus on ollut siitä, että perhe ei ole tarvinnut elää sitä harrastusta. Niin, että sä oot varsinaisesti päivätyöstä, joo, mikä täyttänyt perheen. Ja. Että silloin kun saa päivätyöstä saa leipä niin, tai voita, niin tästä toista sitten sai lasimaitoa. Joo, joo, ja vähän makkaraleipä. Makkaraleipä jo jotakin ylähuulen alle jotakin laitteita. Joo. Tässä kun se on mennyt, niin ei ole mitään pakosta. Joo, se ei. Niin silloin ei rasittaa. Joo, sitä niin, tekee niin rakkaudesta musiikkiin. Joo, se on. Nyt mulla on naapuripoika siellä missä mä asun, niin Kurre Kvansa, kun on soittanut meilläkin, soittaa basso, niin sillä on perhe ja sillä on siitä. Ja nyt se saa juosta kaikki kissan risteet ja kaikki. Nyt soittanut niitä venäläisen laivulla Tallinnan matkaa, niin se on aika raskas. Ja käydään vanha kellarissa ja maistossa ja hirmuisia pitkiä työaikoja ja paljon sitä palkasta ei ole melkein, ei nääkään, jos lasketaan niin kuin tuntipalkan. Niin. Joo, ei. Niin se sanoi mulle monta kertaa, että jaa, kyllä minä yrittäisin vielä, että saisi poikakin ja tyttökin, niin että minäkin voisi olla tämmöinen hulivilisoittaja. Mm. Ja silloin, kun sulla ei ole puukko kurkussa, niin silloin sä voit olla iloinen. Kyllä. Niin, mutta jos sulla on puukko kurkossa ja toinen käsi taskussa nyrkissä, et se saa mitään tuloksia. Ei, koska se on sitten semmoista pakonomaista. Se on. Sen huomaa sitten yleisökin kyllä varmasti. Joo, joo. Ja. No miten sä oot sieltä missään muualla kuin Suomessa esiintynyt? No minä käynyt siellä Ruotsissa siellä Stampenia ja semmoisia paikkoja, mutta kun ei ole koskaan niin kuin myynyt itsellä semmoisia agentteja, kun oli sitä, niin kaikki tietysti odottaa sitä jutusta, mutta se on eri linja taas kyllä. Joo. Se on kyllä se kova linja leipä ja sitten se on kyllä minä vielä en haluaisi olla ilkeä sillä viisi, mutta kyllä minä luulen, että minäkin olisi ollut, jos olisi tarvinnut enempi rahaa, niin jos mä olisin muuttanut nimeä esimerkiksi Leemusvirta, Lindström Leemusvirta, niin silloin Karhu Leemusvirta soittaa Kuopion työväen talolla tai jotain. Olen minä soittanut siinä ylöspäin, mutta se oli ollut tämmöinen swing-linja, niin olisi täytynyt muuttaa musiikin tyyli kokonaan. Ja. Silloin olisi tullut tämä, joo, se olisi pakko, jos mä olisin muuttanut Karhu Leemusvirtaan nimen, niin silloin se mun naama olisi ei niin iloinen kuin se on tänään, kun se on Nalle Lindström. Näin se menee. No, mutta sä oot kuitenkin sitten varmaan esiintynyt, oot sä ollut kotimaisilla festareilla? On joo, ja kyllä minä olen ollut jotakin niitä televisioita, Benny Törusin ohjelmat ja siitä. Ja nyt kun oli tämä Anki Lindqvist täytti 50, niin me olin vähän siitä mukana, kun Anki oli ensimmäinen bändi, kun melkein minulla oli, kun hän oli laulamassa. Niin hän muisti sitä ja me olin kutsuttu sinne ja kaikki tämmöistä. Niin kyllä, ja sitten ennen tehtiin niitä nuorisokahviloita, kun oli Balderi oli tiistaina ja
ja sitten oli hakakerho, oli torstaina. Joo. Ja minä olin molemmassa. Aha. Pitkästä aikaa. Ja silloin oli niin, että se ei riittänyt ainoastaan soittamista. Joo. Sun pitisi keksiä ohjelmat ja, joo, ja kilpailut ja kaikki tämmöistä. Mietsi. Ja joo, me oltiin päivällä sitten monta vuotta ja sitten Valderipomot ja me mietittiin, että sai nuoriso kiinnostu. Joo. Ja se oli kiinnostus. Me tehtiin työtä sen edessä. Joo. Ja sitten me sain silloinkin Helsingin kaupungin, se oli siellä Sörkkässä semmoista harjoitus, jos tarvitsisi kellari, tai se oli semmoinen huone. Ja tuota, se, me saatiin siitä ja me tehtiin justi kaupungilla semmoista, tämä oli niin kuin kaupunki, kun veti se, että mä olin mukana siellä. Ja se oli aika mielenkiintoista sillä viisin, että siellä funtsattiin kaikenlaista kilpailut ja kaikki tämmöistä viikon aikana, kun seuraava tiistaina, niin talot oli taas täys. Ja ne mietti aina, mitä tulee. Sitten oli tunnin tanssi aina. Ne sai tanssi sitten niin ne nuoret. Jälkeen joo. Sitten. Joo, mut se oli niinku pääteemana siitä, että nuoriskadulta. Joo. Ja että nuoriso itse saisi osanottaa sitä ohjelman. Mm. Ja sitä oli kova homma, mutta kyllä kaikki muistaa vielä, kun tulee, on lääkäreitä, on kaikkilaista, kun sanoo, kyllä minä olin siellä punk-klubben ja hakakerho, ja kun siellä olit mukana, että minä olin mukana siellä ja Tankman Hornin vaivot ja kaikki oli nuoria, kaikki sanoo vielä. Ja. Että kyllä mä olin siellä ja oli kiva, kiva, oli kiva, oli kiva. Ja sitten ne treffattiin ja minä olen kuullut, että monet on mennyt naimisiin sitä porukasta. Niin, että siellä tavallaan ehkä sitten menet naimisiin. Mutta mene sano nytten. Kysy jotakin vapaaehtoista työtä, että nyt on joku iltama, että tuut sen lausua jotakin runoa tai voit sen laulaa vaikka Oksala Ylimällä tai jotakin. Niin. Ne sanoivat, että olet se ihan hullu, ei kysy, en minä tuommoista tule. Se, että enää saa vahtimestani tulemaan ilmateeksi, missä kun maaseudulla on kaikki niitä työväentalot ja nuorisotalot, kun ne sanoivat, että ei kuka vitsi tulla enää vahtimestariksi, kun nuoriso on käytetty niin huonosti. Ja. Ne saa turpiin vielä ilmateeksi. Joo. Joo, näinhän se kyllä on tietysti. Minä justi lauantaina keskusteli, kun ne sanoi, miksi sinä enää tule tänne, mä sanoin, miksi ette enää järjestä tanssi. Niin. Ei kukaan tule portsarilla, ei kukaan vitsi seiso kahvi myymässä ja kaikki, kun siellä kaikilla on oma eväät mukana. Ja joo, ja on vähän vahvempia eväitä. Joo, ja sitten justi tämä Karja, kun ne yritti palokuntataloudelle järjestää semmoinen Ylösen tanssi. Ja tuota, ensimmäinen ilta. Ne nuoriso oli siellä tanssimassa rällän ja ne rikkoi molemmat naisten sekä miesten vessapöntöt. Ja sitten ne laittoi vesikraanat päällä. Ne sanoi, että loppu, kallis maksu. Kyllä. Joo, miten yleensä sitten siihen aikaan vielä sitten tietysti yleisökin suhtautui muusikkoihin ihan mukavasti? Ja no kyllä. Sitä ei ole koska sanottu, vaikka on ollut Tarvejärvi ja kaikki ohjelmat ja on ollut Tapsa Rautavaran kanssa me ollaan ollut, niin kyllä meillä on aina otettu vasta hyvä. Joo, kyllä täytyy. Ja kerran kun me oli jossakin kauan jo jossakin, niin me ajattelin, että missä, eikö näin mainostaa mitä? Mä ajattelin, kun katselin mainoksia sitä. No sitten mä katselin koko kirkon muuri oli iso helkkari mainos ja siellä luki, voi herra jestä, vaat sieltä, eli tarkoitti Helsinki. Joo. Että kyllä ne otti hyvä vastaaja. Joo, ei mitä silloin me oltiin jollakin tavalla silloin sanottaa, kun tämä nyt kaikki tämä uutta ruljanssi, niin jollakin tavalla, kun me nyt tuli sieltä, niin me oltiin vähän niin kuin hienoja, joo. Ja mulla oli aina ollut siitä, että mulla on aina ollut porukalla hienot vaatteet pitisi olla silloin. Ja minä voi näyttää sulle sitten pari kuvaa sitten,
ja oltiin mukana, mutta tuota, tässä esimerkiksi on Viitasaari, kato mitä pieni rummut mulla oli. Ja tässä on 50-luvulla Viitasaaren urheilukentän avajaisen. Joo. Niin, että silloin oli vaatetus, mulla oli aina niin kuin tässäkin. Ja merkki lukee siitä, ja sama kengät. Ja joo, se oli myös yleisen kunnioittamista. No, se on se, kun Sarpila esimerkiksi sanoi mulle, kun me oltiin yhdessä, että niin paljon täytyy olla, vaikka ei osaa soittaa, mutta vähän hienompi puettu kuin yleensä. Niin sinne ne kunnioittaa enempi sitten. Joo. Ja mulla on nyt koko aika rusetti ja punaiset takit ja näin, että en minä tykkää, että yleisen eteensä farkku ja likainen teepaita, että se on aliarvioina yleensä. Niin on, joo. Joo, ja se minä en hyväksy. Yleensä on minun maksaja. Näin. Yleensä on minun... palkanmaksaja. Joo, se on minun esimies. Kyllä. Ja ei niillä voi sanota rumia sanoja. Mm. Se on, mutta sitten kun ne näe niitä, että sillä on elegantia, käytetty elegantia, niin silloin sulla on yleensä näet käden sisänsä. Mutta jos ne huomaa, että se on huono sillä viisi puettu tai kaikki muuta käyttää huonosti, niin ne äkki ottaa otteen. Mm. Niin silloin se on vaikea enää saada sanoa, että istu. Ei. Mutta niin kauan kun on näin yhteistyö siitä, minä monta kertaa, niin kuin eilenkin, mä kiitin Ylösen, kiitos Ylösen, kun oli loppu. Sitten mä kääntyin orkesteriin ja sanoin, kiitos pojat, kiitos, hyvästä illasta taas, että nyt menkää nyt kotiin ja toiset saa mennä vaikka vanhuskodin ennen kuin ovet sulkee. Näin. Että täytyy kaikki huomioida. Soita, jos hän tekee hyvä työ, muista aina sanoa kiitoksille. Niin se on yksi sitä palkasta. Joo. Älä koskaan jää diivaksi kelle. Mm. Ylösen sekä soittajalla, sekä ketä vaan. Joo. Ole mitä on. Ei muuttua miksi. Ennosti, mutta kuitenkin sitten siellä... Sitten varsinaisesti esiintymisessä, niin tietysti täysin... tip-top pukeutuminen. Joo, täälläkin on sama. Vanhat herrat ja... Joo, kyllä. Täytyy olla niin... Ja tässäkin on ihan alkuvuosia, niin tässä on harmat takkit, mustat housut ja minulla oli sitten tumma, kun mä olin vähän niin kuin liideri. Liiderinä siinä. Joo, kyllä sillä oli. Ja tässä on Nummenkylän lavassa, niin mulla oli semmoinen takki, pojat oli tämmöisiä, silloin oli Peltonen saksofoni siellä mukana. Joo. Ja tässä oli justi se, katsos mun, tässä kotitehty, tää oli kotitehty, se on, isä teki sen, se on tamburiini tässä. Joo, ja sitten. Ja sit kuori, joo. Joo. Joo, sitä lähetettiin. Itse tehty sitä. Itse tehty, joo. Ja tässä mulla oli... Ja elegant. On hyvin, hyvin eleganttia. Ja edelleenkin on niin kuin... Niin, nykyäänkin vielä. Niin, kyllä minä... Ja tässä mulla oli se Hartwallin kova juhla, kun silloin kun steppilimonaali tuli, me soitettiin koko keväällä eri paikoja. Toi Mai Sandelli ja mulla oli... Eli nykyinen Maikki Metsäketo. Kyllä. Ja silloin oli samassa remmissä oli mukana Laila Kinnunen. Joo. Mut sitten kun se vähän diivailee, niin sitten Maikku oli sitten mukana ja se on kiva tyttö. Juu. On. Tunne. Mukava joo. Ihminen. Mies, ja? Kyllä. Joo, meillä on niitä kivoja muistoja. No, kysytään sen vielä tässä sitten ihan päätteeksi. Niin joo. Mikä sun mielestä on tulevaisuus, että jatsin tuleva asema ja merkitys? Ja... No, minä olen... Onko sun se päällä jo? On! Tää on koko ajan. Oh, hyvä. Joo, kyllä minä olen monta kertaa sanonut, niin kun vaimo sanoi, kun mä menen silmälääkärit ja kaikki, kun on harma ja viekaa, niin molemmat silmissä, niin
on odottamassa leikkaus, niin se sanoi, no nyt se lääkäri varmasti sanoi, että se ei tänä saa hyppelee siitä. Mä sanoin, ei. Se sanoi näille, että kyllä sinä tiedä itse, kun voimat on loppu. Joo. Että sanoi, että se, niin kauan kuin vähän jaksa, niin täytyy olla, niin se on niinku puoli lääkettä. Niin. Joo, että aja asensa. Mä sanoin, näin se on, että... Että en minä tiedä, mä oon monta kertaa ajatellut, että kehtaako nyt enää ajatella lähteä, kun katsot nyt esimerkiksi lehtiä, niin kun tämä viikonlehti, kun tulee Helsingin Sanoman kanssa, niin jos sillä katsoo niitä nimiä nyt, mä en edes osaa lausuta niitä, kun on kaikkilaisia orkesterin nimiä nyt, se ei ne käytä oma nimet eikä niin kun, se ei ole melkein enää kuin Jorma Veneskoski ja Nalle Lindsen, kun käyttää omia nimiä. Näin on. Ja, mutta Haavistokin käyttää Western Swing, että sillä on jotakin... Niin, no se on vähän se vielä, mutta sitten kun tulee näitä uusia, kun on Pirun silmät ja kaikki tämmöistä erikoisia, sama ukot ne pyöri kuitenkin siellä, mutta ne yrittää tällä tavalla narrata vähän fyrkka taas, kun että olisi uutta, niin sama Jannut istui siellä T-painon kanssa, että mä ajattelin, että jos se tolla tavalla menetä, mun täytyisi muuttaa joku Bonzo Band tai Bonzo, että siitä, niin mä ajattelin, sit mä jään kotiin. Joo. Sit mä jään kotiin ja vaimokin on sanonut monta kertaa, kun menee tämmöstä hyvä tekeväisyys ja kaikki tämmöstä niinku hulivili jatspaikkoja siitä, kun saa joku 200 markkaa niinku kuljetusrahaa, niin se sanoo aina, kuule, minä maksan sulle 200 markkaa, jos sä pysyt kotona. Joo. Niin. Mutta mä sanoin, että kyllä mä sen tiedän, mutta se on siitä, että kun mä menen sillä paikalla, mun täytyy pukea, aja parta, laittaa deodoranttia, kaikki partavettet, ja että nyt tuoksu vielä niin kuin eläviä ihmisen joukossa. Niin mä sanoin, että se on vähän terapia, se on vähän niin kuin lääkettä mulle samalla, että no vieläkö ne haluaa katsoa se partainen kasvonen, ryppyinen ukkonen siitä, niin mä sanoin, että kyllä me kuitenkin, niin se aina sanoi, nyt kun on ollut huono ilma, että no mä sanoin, nyt on hyvä laittaa ovet kiinni, kun on huono ilma, tuli sisään. Juu, jos joku soittaa ja sanoo, että saat 100 markkaa, jos tulee edes takaisin sinne. No juu, kyllä mä tulen, sen sanot vaan. Että mä en ole koskaan sanonut ei. Siis jos ei ole ihan muuta. Jotain ehdottomasti muuta. Että mä oon yrittänyt pitää se kiinni, nimittäin se monta kertaa sanoo ei ja niin ei ne soittaa. Sitten ei ne soittaa. Ei ne soittaa. Joo. Ne osaa olla varovainen, tai varovainen tai ei varovainen, mutta silloin se on niin kuin... Se syöt hautan hampailla sillä, että se on loppu sitten, että ei se lähe enää minne. Ja sit mä oon sanonut siitä Railokoskella siitä, että mä en välitä hyppää kaikki niitä pienen paikkoja, että mä oon kerran kuussa, sovitin, että mä oon kerran kuussa, että kun ihmiset avaa Helsingin Sanomat, ne lähe sitten, lukee tietysti ensin hautausilmoituksia. Ne oli näkyy. Ai ei ole Nalle Lindsen. Sitten ne kääntyy ja tulee Helsingin meno, Today. Ja sitten lukee, Nalle Lindsen on siellä. Ai se elää vielä, ne voi sanoa jossakin, kun ei ole huomannut. Ja sitten monta kertaa ne nyt tulee ja kysyy, me oltiin silloin siitä ja sitä, että ethän se ole se sama Nalle Lindsen, kun silloin tanssitti meitä. Ne ylös ei kysy. Kyllä joo. Kun on ollut pitkä väli, kun ne taas tulee niin joku, mä sanoin, kyseessä on sama ukko, mutta vähän vanhempi. Niin on mekin, ne sanoo. No näinhän niin. Se on. No mitäs muuten sitten, että nyt ei tarkoita ihan pelkästään tätä sun soittamista, vaan onko sun mielestä tuossa nuoressa polvessa tulossa semmoista, että tulevaisuus olisi niinku turvattu?
No me voi sanoa kyllä, että vaikka mä istun tässä museossa ja tässä salissa näin, että kyllä niillä on valtavat koulutukset, valtavat tekniikat, mutta se laaja linja on pois. Ja sitten se on siitä, että ei sanota mitään nimeä, mutta sanotaan näin, että jos niiden kanssa alkaa puhua, niin ei me semmoista soita, ei. Jos semmoista vanhaa jatsevegriiniä puhuu, niin sit pitäisi olla tämä infarkti vähän niin kuin musiikki, kun mä sanoin, että se on rumpu tum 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 ja kaikki tämmöistä valtavaa hakkamista, kuten moderni jutusta on. Se on joku vaan, kun on ollut meillä mukana, niin minä olen sanonut, että varmasti sinä nyt tykkäät, että sä oot joutunut tämmöinen eläkeläisten porukan kanssa mukana siitä, että sinä olet vähän niin kuin aliarvioida. Ei, se sanoi, että monta kertaa, että ei, tämä on hyvä koulutusta meillä. Tämmöistä, kun ottaa se sillä linjalla, mä arvostelen. Mä arvostelen semmoisia poikia, kun on tullut, kun puoltajat ja kaikki tämmöistä, kun on ollut mukana, niin niillä on ollut hirmoinen kiva svengi ja kaikki näin, kun ne on tullut Helsinkiin. Sitten on tullut tämä Klasun koulussa, sitten on tullut taas yrittää saada homma meidän kanssa ja sinne ulos. Sitten on ihan erilaisia. Ne on ihan erilaisia sitten, että sitten mulla oli semmoinen poika kerran mukana täältä, niin yleensä sanoi, älä ota semmoista, kuule, ei se sopi sun musiikin kanssa. Niin. Että ne ei niin kuin halua sitten taas muuta tämä takaisin, kun me ollaan nyt koulutettu, me osataan lukea paperit, luotit ylös, alas ja kuinka vaan, mutta se rutiini on pois. Ja sitten ei halua sitten enää kouluttaa itselle sitä vanhaa ajan svengin kanssa siitä, että kyllä mä oon vähän pelossa. On. Se menee sillä moderni jutusta ja niin kauan kuin me vanhat setät on vielä ja soittaa niitä vanhoja jatsevegriiniä, niin ne elää, mutta odotas joku vuosi, niin se on tämä moderni linja, niin ne ihmiset, kun silloin, kun on nyt nuoria sitä soittaa, niin ei ne on elänyt sillä. Ja niiden vanhemmat on ollut, ei ole aika paljon lapsien kanssa leikkiä olla. Joo. Ne on annettu vähän rahaa ja ne on mennyt hamburgerin baariin ja sitten ne saa rauhassa olla. Mutta semmoinen symppi siellä kotona, puhutaan ja isä vaikka soittaisi jotakin, vaikka viulut. Minulla oli ihan kokemus siitä, kun mun serkku soitti hanuri meidän kanssa, kun poikat käy vanhentunut, niin se sanoi aina, isä, soitta taas meillä jotakin. Ja hän oli iloinen, sai soittaa sitä hanuri ja meni niiden kanssa hiittämään ja kaikki. Se sanoi, kuule, se meni niin nopeasti, kun mä otin hanurin esiin, niin mä ajattelin niin taas kotona. Ne sanoi, älä vinkuta taas, toi hanuri, me ei kestä. Lyhyt aika. Sitten, että se on hirmuinen vaikea, sitten kun ne tulee oma porukan kanssa ulkona, niin ei ne edes usko sanoa, että isä soita hanuri. Ei. Ne alkoi, ho. Faija soittaa hanuri. Tulisi ihan, että kyllä kun mä just katsoin Lil Jörgeli tostakin ja sitä, niin se oli sen aika on ohi, kun semmoista musiikki niin kuin Umossa, nyt kun sanotaan, kun hän soitti Umossa ja mulla on unta Haapaho nyt mukana, kun on eläkeläistä sitä Umossa, niin silloin Umo soitti semmoinen musiikki, kun ymmärsin. Ja kun kaikki levää, Henriks oli soitti sitä radion tanssiorkesteri, niin se oli musiikki. Se oli jotakin, mutta nyt kun käy nyt sitä Umossa kuuntele sillä kappelin lavalla ja siitä, niin mä täytyy kyllä, en minä ole ilkeä, mutta se ei miellyttää minua. Mm. Se ei ole minun, se ei saa mun syttymä eikä millään.
Tekniikka on hyvä, mutta sitä yhdistää tekniikka koko aika, eikä soittaa sydän kanssa mitään. Mm. Se on arrattu kova arria koko aika, niin ei soittaja saa käyttää oma pää ollenkaan. Siis no, soolo-aikana. Niin, se on kaikki kurinalaisesti. Joo, se on niin kuin hernepurkki ottaisi auki, niin silloin se on valmis kaikki. Joo. Että kyllä soittaja täytyisi antaa niin paljon vapaita silloin, että kun se melodiat ja sitä, niin kyllä se täytyy olla sitä henkselin alle, tikittää sydän ja korvien välissä pitäisi olla jotakin, että ei näe läpi. Niin silloin kun yhdistetään molemmat ja työttää se ulos vaikka suun kautta, niin silloin se oma itsesi. Mm. Silloin se on Charlie Parker, teki kaikki ne Lesai Armstrong ja kaikki ne soitti ihan mitä, semmoista fiilinki. Mm. Että no, en minä elä niin kauan, että mä saan nähdä sen ruma loppu, mutta kyllä mä tykkään, että musiikki ja jatsi ja siitä tää päivä, niin me mennään niin kuin taas puissa ylöspäin taas. Joo. Kun mä oon tullut alas sieltä, niin aina haluaa keksiä jotakin uutta ja kaikki näin, että saa oma nime, niin kuin taulun piirtäjät ja kaikille laittaa nime alle. Ja tää on minun talo, tää on minun talo, tää on minun talo. Ja nyt jokainen haluaisi jotakin uutta, että tämä pöllökusta nallelle, antaa nyt sen vähän häärät, ei se kauan enää. Sitten tulee paikka taas. Tää on semmoista. No niin. Tämä oli oikein mielenkiintoista ja mukavaa keskustella sinulle ja saada. Kiitos. Ylös jaa, kyllä se on aina hauska ja silloin kun avaa tuota, niin kuin sinä avasi portti nyt ja että elin sitä vanhaa aikaa taas mukana silloin kun mentiin monessa paikassa, kun mentiin junalla ja sitten kun tuli juna, niin ajattelin, että no, nyt tulee joku auto tai semmoista vastaan, niin oli pari hevosia ja kärryjä siellä ja joo, soittajat, onko soittaja, joo, aha, instrumentti ja sinä, niin oo, polle, sitten lähdettiin hevosien kanssa. Joo. Ja sitten illalla, sitten kun lähti, niin monessa paikassa, niin tuli kuorma-auto, laitettiin lavalla sinä tavara ja seisti siellä, piti kiinni, mä ajattelin, no nyt tää ajaa suora sinne tanssipaikalle. Ei, se kiersi, kato sillä kylässä ensin. Ja joka maitotonkan luona, niin se pysähti. Ja tuli lisää ihmisiä sinne lavalle. Joo, että kaikki tuli yleisö ja kaikki tuli ylös ja mukana. Ja sitten oli semmoisia keikkoja, kun tehtiin, niin viimeinen bussi oli mennyt 15 minuuttia ennen kuin mä aina kysyin sen bussikulle, että voitko odottaa vähän meitä, että mä pääsis mukana, kun laittaa tavarat kasaan. Mm. Joo, sanoi bussikuljettaja, kyllä minä voin odottaa, mutta silloin sun täytyy soittaa kotimatkalla Helsinkiin. Näin. Mm. Ja me mentiin sitten, istui siellä takana rivissä ja ylös oli bussissa ja sanoi, että orkesteri tulee sillä takana. Ja mä laitoin virvelirumpu siellä yritin, kun bussi hyppäsi ja kaveri veti vähän hanuria ja puolta ja seisoi siellä keskellä. Että ei pääse niinku hakkaisen. Ja sit me soitit ja ylös oli iloisia. Aa, joo, mor bändi tuli meidän kanssa. Bussista koko matka, joo. Eihän se nyt niin pitkiä matkoja, mutta kuitenkin kun tultiin täältä Helsingin ympäristön bussien kanssa, sitten tehtiin ne. Että tää oli niinku sanoi yhteistyö. Joo. Mutta sitten tuli niitä autoja, niin kaikki tuli modernimpi. Mm. Ei enää paljon bussia eikä junia matkustettiin. Että nyt on vaan niitä rallimatkoja sinne pohjoiseen, kun on tämä festivaalit siellä. Mutta, mutta se on aika raskas kyllä. Mä tiedän ne pojat, kun on ollut. Että näin se menee, että toivotaan, menee vähän vielä. Mm. Kyllä mä ajattelin, että jos ei, minä aina aamulla sanoin, että jos hän siellä ylhäällä taivaassa
haluaa, että me jaksaa mennä ulos. Niin. Ja jaksaa mennä. Niin minä kiittän, sitten sanon kiitos. Kiitos, että me saa vielä olla mukana. Joo. Tämä päivä niin ei voi laskea, eikä kuka saisi, koska ajattelin huomispäivällä niin paljon kuin jos se muuten, niin kun se menee tulos, niin voisi olla joku jääklöntti päähän. No se. Tai tiiliskivi. Joo. Että paras kiittää sitä sen päivän, kun on saanut olla mukana. Mm. Ja olla tyytyväinen. Jos meet nukku ja jos herät aamulla, niin se on sama ruljanssi. Jos et herää aamulla, niin silloin sä olet kiittänyt jo edellisen illan sen päivästä. Joo. Että sä tilittää sit loppu, sit minne sä joutut. Kyllä. Tää on niinku minun idea. Sinun filosofia. Joo. Tää on se. Ja tuota niinku laulussa sanotaan, Blotten dagen högom, niin siellä kiitetään. Ja Blotten dagen högom rikki sen silmänräpäys kerralla, niin välillä täytyy pysähtiä näin niitä sanojen edessä, että näin se on. Joo. Älä ota enempi kuormassa, kun sä jaksat vetää. Mm. Että ole iloinen siitä, mitä sä oot vetänyt. Joo, ja kaikesta, mitä oot saanut. Se kyllä. Ja mitä sen parempi on, kun on lämmin huone ja peitto ja joku kaverin kanssa sitten siellä vieressä olla, niin eihän me tarvitse niin paljon saada. Ei. Niin kuin Holkeri sanoi, että ruoastakin pärjää hyvin, kun ostaa silakkaa kiloja, laittaa soppaa ja siitä, niin sitä me ollaan tehty. Mutta nyt ne sanoi justiin radiossa ja kaikki näitä, nämä nuoria, kun ne illalla ottaa lapset mukana ja menee kebakki ja hamburibaaria kärryjen kanssa, että ei sillä tavalla rahat riitä. Ei riitä. Ei riitä. Me ostettiin viime viikolla kilo pöklingin 6 markkaa vähän päällä. Ja oli 2 päivää ruokaa, ensin perunan kanssa ja sitten laatikko. Joo. Ja elän vielä. Ihan. Ja paksu on. No niin, tämmöisiin ajatuksiin on nyt sitten hyvä päättää tämä tämänpäiväinen keskustelu. Ja kiitos sinulle. Kiitos.